Jännittää vitusti. Tässä on kuitenkin tämä X-Fitis. Sitten se on. Ei sitten se on. Landerskatelle. Noin. Jännittää. Hyppäs. Hakatkaa sitä overviiviä. Se pelkää. Come on. Ui! Onks? En kerran tekee mitään. Sitten on päässyt mitään. En kerran mitään tekee. Käykää luuttaa. Vituttaako on päässyt maailmaan? Oliko se yhteen po? Kahteen? Se kuoli kahteen vittu. Mä en kysäkin mei. Eli mä pitkuu. Yeah. Kaks kestäisin PCS-sää. Vittu, mä en oo grinta sekkiä. Nice. Monta mettä se on. Holy moly. Tuliko Essa invo? Ei ollu invo. PCS. Ai. Se on invo. Mä aloittelin se Essa invo, kun eilen jos sanottettu käkkää Essa. Eikö PCS. Kaks kestäisin PCS-sää, Korlun AAB ja DG invo. Elikkä 8-9. Joku 9. Nice. 90B. Monta meitä oli tässä jätkiä? Eiks meitä ollu 5? 7. Siis 7 hahmoa vai pelaaja? Pelaaja.